Tuossa on se Emilia, joka siinä viime videossa puhui se toinen, joka puhui jostain suklaasta. Älkää välttäkö, jos kohta tulee kova ääni, kun mä huudan, että Emilia saa voimistella. Tee nyt! Se on tosi hyvä. Mä en osaa tehdä. Tuo on sika hyvä. Sori, kun tää video tuli tänään näin nopea, mutta kun mun tietokone ei toiminut, niin ei suostunut muuten lataa. Ei se kuvaa sua. Tuu nyt kuvaa mua, niin mä näytän kuinka huono mä oon. Ja muistakin sanoa koko maailmalle, että mä oon huono. Ota se. Ota se. Okei. Pidä sitä. Ja mä tuun sit tänne ja sit sanon, että... Tuolla on nyt Olga. Sanotaan sitten mun paras pesu. Nyt se tekee jotain. Okei. Hyvä yritys! Melkein! Okei. Okei, näkyykö se? Ruoho! Kaunis maa! No vitsi. Ai mitä? Tuossa meinas tulee ihminen. Me ei saada kuvata ketä vaan. Niin, että me vähän ehkä liioiteltiin. Me voidaan näyttää meidän naamat. Näytetäänkö, Emilia? Okei. Eli Emilia on nyt se, jota mä kuvaan aika. Nyt. Toi on Emilia. Eikö mulla ole mitään suklaat naamassa? Ei. Hyvä. Sitten. Mä otan susta. Eikä mulla ole mitään naamassa. Ei. Ei käännä se nyt, se näkyy sun Okei. sormet. Moi. Tossa on Olga. Okei. Joo. Mitä me nyt sanotaan maailmalle? Moi. Moikka! YouTube! Sanotaan se uudestaan, se meni pieleen. Moikka! YouTube!